Kiitos. Kiitos. Kiva olla täällä. Teillä on kaunis planeetta. Mitä kalapuikko sanoo toiselle? Say you, say me. Kiitos. Mä voisin ottaa tähän alkuun vähän jotain mun lapsuudesta. Mä kärsin 3-vuotiaaksi asti synnytyksen jälkeistä masennuksesta. Mulla oli onnellinen, mutta hyvin vaatimaton lapsuus. Mulla oli aika köyhiä. Mä muistan, kun mä 12-vuotiaana toivoin syntymäpäiväksi koiraa, niin sai allergia. Mulla oli sama puku rippi että kastejuhlissa. Ja mä muistan, kun naapuripojat impas liimaa, niin mä haistelin teippiä. Mulla oli nuorempana semmonen pessimisti jolla. Se oli betonia. Mä muistan ihan lapsuuden pääsiäisen, mä kuvittelin, että mun naapuritalossa asuu noita. Mä pääsiäisenä heräsin ja kävelin olohuoneeseen. Isä katsoi kiikaraa ikkunasta hoki, että kohta lentää. Mulla vaihtiin vähän lääkitystä. Näissä uusissa lääkkeissä lukee, ettei suositella, jos suvussa esiintynyt nykimisoireita. En tiedä. Isä kävi aikoinaan pilkillä. Mutta mun psykiatri on toiselta koulutukselta gynekologi. Mun diagnoosi on vittupää. Joskus mä oon oikein masentunut, niin mä tykkään tehdä pitkän lenkin ja siihen tukevan solmun. Kerran yritin itsemurhaa pakokaasulla, mutta meneekö sen juosta sen auton perässä? Kiitos. Sitten kerran menisi mennä junalle, mutta tietää, että VR. Mulla on tosiaan sellainen pieni taipumus sellaiseen synkkämielisyyteen, mutta mä yritän opetella sellaista positiivista ajattelumallia, että löytää vaikeistakin asioista se positiivinen puoli. Esimerkiksi jos tippuu parvekkeelta, niin voi, että olin paljon nopeammin alhaalla kuin hissillä. Tai jos tulee huuliherpes, niin voi, että se on ihan vitun hyvä, että se on huulessa. Tai jos vaimo tai tyttöystävä lähtee vieraamiehen matkaan, niin voi, että ihan vitun hyvä, että itse lähtenyt. Ei mulla mitään homoja vastaan. Ja viime kesänä tein tämmösen miespari häkeikön, mä tulin paikalle, mä jännitti tosi paljon. Sitä äkkiä huomasin, että mä oon pelännyt ihan turhaa, että ne oli tosi mukavat juhlat. Samppanen virtasi ja hanuri soi. Mä lensin viime viikolla Helsingistä Ouluun. Lentokentällä mun edessä meni nainen, jolta oli amputoitu toinen käsi. Se oli hukannut matkalippuun ja etsi virkailijan kanssa joka paikasta, mutta mistä ei löytynyt. Sitten virkailija kysyi, että onko käsimatka tavaroissa. Tajusit. Mun ex-tyttöystävä petti mua, niin sen selitys oli, että mä en oikein tiedä, mikä muhun meni. Sitten kun me erottiin, niin se tunnusti mulle, että se on näytellyt kaikki orgasmit. Vittu, minä olen kuvannut ne.
Mä eikö sä tykkäs katsoa usein TV:stä kokkiohjelmia? Kerran oli pakko kysyä, että mitä vittua, kun ethän sä saa edes tehdä ruokaa. Sano, no, katsotaan säkin pornoa. Mä muistan mun eksä kerran ehdotti mut JP, että vois kokeilla sitä roolileikkiä, että sä olisit koira. No, mikäpä siinä, sillä kun se haki hinaa eteestä, niin mä paskasin nurkkaa. Mulla kävi kerran eksän kanssa pieni vahinko makuuhuoneessa. Vahingossa seksi aikana huusi edellisen tyttöystävän nimeä. Se ei tajunnut, kun niillä oli sama nimi. Mä muistan, että kerran meillä oli semmoinen romanttinen ilta ja eksä sanoi, että JP, tuu mun kainaloni. Vittu, minähän tuli.